Hyvät kuulijat ja katselijat, WTO eli maailman kauppajärjestö on alkanut painostaa Britanniaa, että kuinka kuuluisi äänestää 23. päivä 6. tulevassa kansanäänestyksessä. Uhataan muun muassa lamalla ja kaiken näköisellä työttömyydellä. Ja tämä on toisen valtion asioihin sekaantumista. WTO:n alkuperäinen tarkoitus ei tällainen toiminta kuulu, vaan se kuuluu siis WTO, se on maailman kauppajärjestö, se hoitaa tällaisia asioita, jotka liittyvät tähän maailmankauppaan. Mutta tässä on selvä poliittinen väre nyt tässä lausumassa, mitä he ovat siellä ilmoittaneet.